Mun mielestä tutkimusaineisto voi toimia tällaisena sosiaalisena objektina. Ja tämä on käsite, joka tulee itse asiassa Jyri Engeströmiltä, suomalainen startup-yrittäjä, joka on Jaiku-palvelun muun muassa perustanut. Ja hänen mukaansa joku verkkosisältö voi olla tällainen sosiaalinen objekti, joka itse asiassa kerää ja mahdollistaa vuorovaikutusta sen sisällön ympärille. Ja mä oon kokenut hyvin vahvasti, että myös tutkimusaineisto voi olla avoimena tällainen sosiaalinen objekti, joka kokoaa sitten ensinnäkin niitä aiheesta kiinnostuneita tutkijoita siihen sen saman aineiston äärelle, niin että siihen saadaan vähän eri perspektiiviä ja eri näkökulmia sen saman datan penkomiseen. Ja sitten toisaalta se data mahdollistaa myös yhteistyön ihan akatemian ulkopuolelle. Eli nämä aineistot kiinnostaa myös sit ihan yrityksiä, päättäjiä, tavallisia kansalaisia. Verkkoaineistojen avaaminen on ennen kaikkea tutkijayhteisön sisällä tärkeää sen takia, että se mahdollistaa sen, että sitä samaa aineistoa käsitellään laajemmasta näkökulmien kavalkadista ja eri perspektiiveistä. Ihan nyt miettii nyt esimerkiksi verkkoaineistoja, jotka nykyään aika usein on sellaisia miljoonien viestien kokoisia settejä, niin ei niitä yksi tutkimusprojekti tai tutkijaryhmä ehdi ikinä kunnolla penkomaan läpi. Niin siihen nähden se on tosi arvokasta, että avoimeen aineistoon pääsee sitten erityyppiset tutkijat tuomaan sitä omaa näkökulmaa ja omaa intressiä mukaan. Ja sitten toisaalta, jos miettii akatemian ulkopuolella, niin samalla tavalla niin aineistoihin voi itse asiassa saada uudenlaisia perspektiivejä myös ihan niin kuin tieteen ulkopuolisten toimijoiden taholta.